Oppitunti 1. Kielitaidot. Opiskelin japania etukäteen, se on fiksua. Auttoiko se sinua navigoinnissa? Kyllä, sillä oli valtava ero matkani aikana. Voin kuvitella. Kielen osaaminen voi todella parantaa kokemusta. Täysin. Sen avulla sain yhteyden paikallisiin syvemmällä tasolla. Se on upeaa. Mielestäni kielitaito avaa niin monia ovia matkoilla. Ehdottomasti. Se osoittaa myös kunnioitusta kulttuuria kohtaan. Haluan oppia uuden kielen ennen seuraavaa matkaani. Se on hieno tavoite. Mitä kieltä ajattelet? Harkitsen espanjaa, se on laajalti puhuttu ja erittäin hyödyllinen. Oppitunti 2. Suositut tuotemerkit. Sama täällä. Kuulin, että Brand X ja Brand Y ovat suosittuja näiden ominaisuuksien vuoksi. Kyllä, olen nähnyt niistä paljon positiivisia arvosteluja viime aikoina. On hienoa, että meillä on tarpeisiimme sopivia vaihtoehtoja. Täysin. Mielestäni on tärkeää valita laadukkaat tuotteet. Olen samaa mieltä. Sillä on suuri ero suorituskyvyssä ja kestävyydessä. Lisäksi on mukavaa tukea tuotemerkkejä, jotka asettavat kestävän kehityksen etusijalle. Kyllä. Siitä on tulossa yhä tärkeämpää monille kuluttajille. Olen iloinen nähdessäni enemmän brändejä, jotka keskittyvät ympäristöystävällisiin käytäntöihin. Jatketaan tutkimista ja verrataan tuloksiamme. Oppitunti 3. Trooppiset kohteet. Olen harkinnut matkaa trooppiseen kohteeseen, se on aina ollut unelma. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Trooppiset rannat ovat niin rentouttavia. Täysin. Voin jo kuvitella itseni lepäilemässä meren rannalla. Kyllä. Lämmin aurinko ja lempeät aallot ovat niin kutsuvia. Haluan tutustua paikalliseen kulttuuriin myös siellä ollessani. Se on hieno idea. Se lisää syvyyttä matkakokemukseen. Alan tutkia mahdollisia kohteita ja aktiviteetteja. Kerro minulle, jos tarvitset suosituksia. Aion. Olen innoissani tämän seikkailun suunnittelusta. Oppitunti 4. Resurssien käyttö. Vielä 1800-luvulla vain pieni osa yhteiskunnasta saattoi odottaa elävänsä hyvin. Kyllä, on uskomatonta, kuinka paljon on muuttunut sen jälkeen. Nykyään lähes jokaisella on pääsy perustarpeisiin ja mukavuuksiin. Täysin. Se kuvastaa merkittävää edistystä yhteiskunnassa. On hämmästyttävää, kuinka tekniikan ja talouden kehitys on auttanut. Kyllä, meidän pitäisi arvostaa parannuksia, joita pidämme usein itsestäänselvyytenä. Mielestäni on tärkeää jatkaa työtä tasa-arvon eteen. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen ihminen ansaitsee kunnollisen elämänlaadun. Jatketaan apua tarvitsevien puolesta. Oppitunti 5. Terveellinen välipala. Paprikat ja muut vihannekset ovat hyviä välipaloja. Kyllä, ne ovat terveellisiä ja täynnä vitamiineja. Yksi perunalastujen varoitus on, että ne voivat olla epäterveellisiä, jos niitä käytetään liian usein. Täysin. Ne ovat maukkaita, mutta eivät paras valinta välipalaksi joka päivä. Pidän mieluummin käsillä terveellisempiä vaihtoehtoja, kuten tuoreita kasviksia. Se on fiksu lähestymistapa.
Kyse on ruokavaliomme tasapainosta. Täsmälleen. Mielestäni on tärkeää nauttia herkuista kohtuudella. Kyllä, ja lisää hedelmiä ja vihanneksia voi parantaa yleistä terveyttä. Suunnitellaan yhdessä terveellisten välipalojen valmistaminen. Oppitunti 6. Maksuaikataulu. Kyllä, ehdotimme normaalia 30 päivän maksuaikataulua. Onko siinä jokin ongelma? En ole varma, haluan vahvistaa, että se toimii kaikille osapuolille. Tuossa on järkeä. Selkeä viestintä on avainasemassa liiketoimissa. Täysin. Haluan varmistaa, että kaikki ovat samalla sivulla. Mahdollisiin huolenaiheisiin on aina parempi puuttua etukäteen. Kyllä, se voi säästää monilta väärinkäsityksiltä myöhemmin. Otan yhteyttä tiimiin saadakseni palautetta. Hienoa. Huolehditaan siitä, että tämä menee sujuvasti kaikille. Oppitunti 7. Merenrantaan tutustuminen. Oi, olen kuullut hienoja asioita Seasidesta. Mitä aktiviteetteja siellä on? Vaihtoehtoja on niin monia. Voit nauttia kauniista rannoista ja vesiurheilusta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin kokeilla melontaa tai melontaa. Kyllä. Näkymät vedestä ovat upeat. Entä paikalliset nähtävyydet? Onko muuta katsomisen arvoista? Ehdottomasti. Siellä on viehättäviä kauppoja ja herkullisia kalaravintoloita. Kuulostaa ihanilta lisäyksiltä rantapäivään. Luulen, että meidän pitäisi suunnitella matka sinne pian. Olen mukana. Aloitetaan seikkailumme järjestäminen. Oppitunti 8. Ruuanlaitto yhdessä. Ajattelin, että meidän pitäisi joskus kokkailla yhdessä. Se kuulostaa suunnitelmalta. Voimme vaihtaa reseptejä ja ruuanlaittovinkkejä. Täysin. Se on hauska tapa oppia toisiltaan. Kyllä. Lisäksi voimme nauttia herkullisen aterian jälkeen. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia ruokia yhdessä. Minä myös. Onko sinulla jotain erityisiä reseptejä mielessä? Ajattelin tehdä itse tehdyn pastan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Haluaisin oppia tekemään pastaa tyhjästä. Sovitaan päivämäärä ja aloitetaan ruokalistamme suunnittelu. Oppitunti 9. Aloitus. Kerro minulle, jos tarvitset apua projektisi aloittamisessa. Arvostan sitä. Joskus on vaikea löytää oikeaa suuntaa. Ymmärrän. Aivoriihi-ideat voivat todella auttaa selventämään ajatuksiasi. Kyllä, sillä, että on joku, jolta ideoita saadaan, on suuri ero. Tarjoan mielelläni näkökulmani aina, kun sitä tarvitset. Se olisi hienoa. Uskon, että yhteistyö lisää luovuutta. Täsmälleen. On aina mukavaa saada tukea prosessin aikana. Otan ehdottomasti yhteyttä, kun olen valmis sukeltamaan. Odotan sitä innolla. Luodaan yhdessä jotain ihmeellistä. Oppitunti 10. Ravitsemustietoisuus. Monet suositut kirjat suosittelevat ruokavalioita, jotka eivät sisällä riittävästi ravintoaineita.
Se on huolestuttavaa. On välttämätöntä saada tasapainoinen ruokavalio. Täysin. Sen sijaan meidän tulisi keskittyä kokonaisiin vitamiineja ja kivennäisaineita sisältäviin ruokiin. Kyllä. On tärkeää asettaa terveys ja ravitsemus etusijalle aterioissamme. Mielestäni ruoasta kouluttaminen on avainasemassa parempien valintojen tekemisessä. Ehdottomasti. Tieto antaa meille mahdollisuuden elää terveellisempää elämää. Jaetaan ravitsevia suosikkireseptejämme toisillemme. Se on hieno idea. Olen innoissani tutkiessani uusia vaihtoehtoja. Yhdessä voimme kannustaa toisiamme syömään paremmin. Oppitunti 11. Lemmikkieläinten seurustelu. Tarvitsevatko lemmikkimme mielestäsi enemmän sosiaalisuutta? Ehdottomasti. He voivat saada uusia ystäviä ja nauttia erilaisista kokemuksista. Kyllä, sosiaalisuus on ratkaisevan tärkeää heidän onnelleen ja käyttäytymiselleen. Olen samaa mieltä. Se auttaa heitä sopeutumaan hyvin ja olemaan vähemmän ahdistuneita. Oletko ajatellut viedä ne lemmikkipuistoon? Se on hieno idea. Se olisi heille täydellinen paikka olla vuorovaikutuksessa. Lisäksi voimme tavata muita lemmikkieläinten omistajia ja jakaa vinkkejä. Kyllä. On aina mukavaa olla yhteydessä muihin lemmikkiystäviin. Suunnitellaan päivä niiden viemiseksi ulos. Oppitunti 12. Sadepäivät. Ulkona sataa tänään. Kyllä sade on todella kovaa. Täydellinen sää oleskeluun. Täysin. Se on hyvä tekosyy nauttia kodikkaista sisäaktiviteeteista. Rakastan käpertyä hyvän kirjan parissa tai katsoa elokuvia tällaisina päivinä. Se kuulostaa täydelliseltä. Ehkä voimme pitää elokuvamaratonin myöhemmin. Haluaisin sen. Voisimme tehdä popcornia ja olla mukava. Kyllä. Se on ihanteellinen tapa viettää sateinen iltapäivä. Valitaan muutama elokuva katsottavaksi yhdessä. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja nauttimaan päivästä. Oppitunti 13. Asiakaspalvelu. Kuulostaa kätevältä. Voivatko he tehdä muutakin kuin vain vastata kysymyksiin? Kyllä, he voivat auttaa varauksissa ja antaa suosituksia. Se on hienoa. Se tekee kokemuksesta paljon sujuvamman asiakkaille. Täysin. Hyvä asiakaspalvelu voi todella lisätä tyytyväisyyttä. Arvostan yrityksiä, jotka tekevät paljon apua. Minä myös. Se osoittaa, että he arvostavat asiakkaitaan. Olen aina halukkaampi palaamaan paikkaan, jossa on erinomaista palvelua. Kyllä, se rakentaa uskollisuutta ja luottamusta ajan myötä. Tuetaan yrityksiä, jotka ovat etusijalla hyvää palvelua. Oppitunti 14. Retken suunnittelu. Mitä mieltä olette? Minusta kuulostaa hyvältä. Miten pääsemme sinne? Uskon, että voimme käyttää julkista liikennettä, se on aika kätevä. Se kuulostaa suunnitelmalta. Se säästää meidät pysäköinnin vaivalta. Täsmälleen. Lisäksi voimme rentoutua ja nauttia kyydistä. Tiedätkö, millä bussilla tai junalla meidän pitäisi mennä? Kyllä, tarkistin, siellä on suora reitti, joka kestää noin 30 minuuttia.
Täydellinen. Muista lähteä ajoissa, jotta vältytään viivästymiltä. Hyvä idea. Olen innoissani matkastamme. Minä myös. Siitä tulee hauska seikkailu. Oppitunti 15. Esitysvinkkejä. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Oletko kokeillut kokeilla esitystyylejä? Kyllä, minulla on. Esitystavan muuttaminen teki todella muutoksen. Se on mielenkiintoista. Mitä tekniikoita olet löytänyt tehokkaiksi? Olen nauttinut visuaalien ja interaktiivisten elementtien käyttämisestä yleisöni sitouttamiseen. Se kuulostaa mahtavalta lähestymistavalta. Se pitää ihmiset kiinnostuneena. Täysin. Uskon, että se lisää ymmärrystä ja säilyttämistä. Suunnitellaan yhdessä harjoitus ideoiden jakamiseksi. Haluaisin sen. Se auttaa meitä molempia parantamaan taitojamme. Odotan innolla yhteistyötä esityksissämme. Oppitunti 16. Ruuan varastointi. Jääkaappi on paikka, jossa säilytetään kylmänä säilytettävät ruuat. Kyllä, se on välttämätöntä tuoreuden säilyttämiseksi ja pilaantumisen estämiseksi. Säilytämme siellä hedelmät, vihannekset, maitotuotteet ja ylijäämät. Täysin. Se auttaa meitä ylläpitämään terveellistä ruokavaliota. Hyvin järjestetty jääkaappi voi tehdä aterian valmistamisesta paljon helpompaa. Olen täysin samaa mieltä. Se säästää aikaa kiireisinä viikkoina. Huolehditaan siitä, että tyhjennetään ja täydennetään säännöllisesti. Hyvä idea. Se pitää jääkaappimme tehokkaana ja puhtaana. Olen innoissani voidessani kokeilla uusia reseptejä tuoreista aineksista. Oppitunti 17. Hotellitarjoukset. Toki tarkistan muutamia hotellitarjouksistaan tunnettuja verkkosivustoja. Se kuulostaa hienolta. Parhaiden hintojen löytäminen voi todella säästää rahaa. Täysin. Vertailen muutamia vaihtoehtoja nähdäkseni, mikä tarjoaa parhaan vastineen. Kyllä, on aina hyvä lukea myös arvosteluja. Olen samaa mieltä. Asiakaspalaute voi tarjota arvokkaita oivalluksia. Lisäksi se auttaa meitä välttämään epämiellyttäviä yllätyksiä. Täsmälleen. Varmistan, että jaan havaintoni kanssasi. En malta odottaa, että näen mitä löydät. Suunnittelemme täydellisen loman yhdessä. Oppitunti 18. Haasteiden voittaminen. Elämässä on tapoja voittaa haasteet, se vaatii vain luovuutta ja vaivaa. Täysin. Onko sinulla vinkkejä kuinka hallita esteitä tehokkaasti? Olen valmis kokeilemaan kaikkea, mikä voisi auttaa parantamaan tilannetta. Se on oikea ajattelutapa. Avoimuus uusille ratkaisuille voi johtaa suuriin läpimurtoihin. Kyllä. Joskus uusi näkökulma on kaikki, mitä tarvitset löytääksesi tien eteenpäin. Täsmälleen. Yhteistyö muiden kanssa voi myös tarjota korvaamattomia oivalluksia. Olen samaa mieltä. Ideoiden jakaminen johtaa usein innovatiivisiin ratkaisuihin, joita emme välttämättä ajattele yksin. Ja menneiden kokemusten pohtiminen auttaa meitä välttämään samanlaisia sudenkuoppia tulevaisuudessa. Kyllä, virheistä oppiminen on olennainen osa henkilökohtaista kasvua. Oppitunti 19. Terveys ja ympäristö. Terveys ja ympäristö liittyvät läheisesti toisiinsa, vai mitä?
Täysin. Planeettastamme huolehtiminen vaikuttaa suoraan hyvinvointiimme. Lisäksi luomuruoka tukee usein sekä henkilökohtaista terveyttä että ympäristön kestävyyttä. Kyllä. Luomutuotteiden valitseminen voi vähentää haitallisia kemikaaleja kehossamme ja maaperässä. On kiehtovaa, kuinka valintamme voivat vaikuttaa sekä terveyteemme että ekosysteemiin. Todellakin. Paikallisen ruoan syöminen vähentää myös hiilijalanjälkeämme. Se on totta. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on loistava tapa vaikuttaa myönteisesti. Lisäksi se edistää yhteisön yhteyksiä ja vahvistaa paikallista taloutta. Uskon, että pienet muutokset päivittäisissä tavoissamme voivat johtaa merkittäviin vaikutuksiin. Oppitunti 20. Olemassaolonäkymät. En tässä elämässä. Minulla on uskomukseni tiukasti paikoillaan. Ei oikeastaan mitään mahdollisuutta. Nykyään olemassaoloon on monia näkökulmia. Se on totta. On kiehtovaa tutkia erilaisia ideologioita ja uskomuksia. Kyllä, erilaisten näkökulmien ymmärtäminen voi laajentaa omaa näköalojamme. Mielestäni on tärkeää kunnioittaa eriäviä mielipiteitä, vaikka emme olisikaan samaa mieltä. Täysin. Terveet keskustelut voivat johtaa henkilökohtaiseen kasvuun ja syvempään ymmärrykseen. Ja on tärkeää arvioida kriittisesti, mihin uskomme ja miksi. Kyllä. Omien uskomuksemme haastaminen voi johtaa vahvempiin vakaumuksiin. Arvostan keskusteluja, jotka työntävät ajattelumme rajoja. Oppitunti 20. Rohkeutta ja voimaa. Olet ollut voiman torni, osoittanut enemmän rohkeutta kuin koskaan unelmoinkaan. Se on paras kohteliaisuus, jonka voin saada. Se merkitsee minulle paljon. Kyllä, sietokykysi haasteiden kohtaamisessa inspiroi ympärilläsi olevia. Kiitos. Uskon, että meillä kaikilla on voimaa voittaa esteet. Täysin. Vaatii paljon rohkeutta kohdata pelkoja suoraan. Kyllä, ja joskus pelkkä muiden tukena oleminen on rohkeutta. Olen täysin samaa mieltä. Toistensa tukeminen vaikeina aikoina rakentaa vahvoja siteitä. Se todella tekee. Yhdessä voimme kohdata kaiken, mitä eteen tulee. Olen kiitollinen siitä, että nurkassani on joku sinunlainen. Oppitunti 22. Etiketin merkitys. Monet ihmiset eivät ymmärrä etiketin tärkeyttä ennen kuin se alkaa kadota. Se on totta. Hyvät käytöstavat ovat usein itsestäänselvyyksiä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Kyllä, etiketti edistää kunnioitusta ja ymmärrystä vuorovaikutuksessamme. Täysin. Se luo miellyttävämmän ilmapiirin kaikille osallistujille. Uskon, että pienet eleet, kuten sanominen, olkaa hyvä ja kiitos, auttavat pitkälle. Ehdottomasti. Nämä yksinkertaiset sanat voivat vaikuttaa merkittävästi jonkun päivään. On kiehtovaa, kuinka etiketti voi heijastaa arvojamme ja kulttuuriamme. Kyllä. Näiden perinteiden säilyttäminen on välttämätöntä harmonisen yhteiskunnan kannalta. Toivon, että useammat ihmiset alkavat arvostaa hyvien tapojen kauneutta. Oppitunti 23. Yksinkertainen tervehdys. Kävelin hänen luokseen ja sanoin hei, ja hänen kasvonsa muuttuivat välittömästi.
se kuulostaa kiehtovalta. Mitä tapahtui seuraavaksi? Tytön kasvot kirkastuivat, ja hän hymyili minulle lämpimästi. Se on upeaa. Hymy voi todella piristää jonkun päivää. Kyllä, tuntui, että yhteys syntyy sillä hetkellä. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertainen tervehdys voi luoda tällaista iloa. Olen samaa mieltä. Se osoittaa ystävällisyyden voiman päivittäisessä vuorovaikutuksessamme. Täsmälleen. Pienillä eleillä voi olla pysyvä vaikutus muihin. Olen iloinen, että otin aikaa tavoittaakseni hänet. Oppitunti 24. Kehittyvät keskustelut. Nykyään sosiaaliseen elämään tulee uusia alueita, etenkin keskusteluissa. Kyllä, on kiehtovaa, miten viestintämenetelmät ovat kehittyneet ajan myötä. Ihmiset ovat avoimempia keskustelemaan eri aiheista kuin koskaan ennen. Täysin. Tämä avoimuus voi johtaa merkityksellisiin vaihtoihin ja yhteyksiin. Uskon, että on tärkeää käsitellä sekä vakavia asioita että kevytmielisiä aiheita. Ehdottomasti. Keskustelujen sekoitus pitää sosiaalisen vuorovaikutuksen tasapainoisena. On myös hienoa nähdä lisää keskustelua mielenterveydestä ja hyvinvoinnista. Kyllä, tällaisten aiheiden leimautumisen katkaiseminen on ratkaisevan tärkeää. Odotan innolla, miten nämä keskustelut kehittyvät edelleen. Oppitunti 25. Pesula-ilmoitukset. Saanko ilmoituksen, kun pyykkini on valmis noudettavaksi? Kyllä, useimmat palvelut tarjoavat nyt ilmoituksia sovellusten tai tekstiviestien kautta. Se on uskomattoman kätevä. Pidän siitä, että minua pidetään ajan tasalla. Täysin. Se säästää aikaa ja varmistaa, että et unohda pyykkiäsi. Arvostan tekniikkaa, joka helpottaa arjen tehtäviä. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka paljon tehokkaampia asioista on tullut. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan tätä palvelua. Tulet rakastamaan mukavuutta, se todella yksinkertaistaa elämää. Odotan innolla, ettei minun tarvitse enää koskaan huolehtia pyykinpesusta. Oppitunti 26. Digitaalisen lukemisen edut. Kirjojen lukeminen kuulostaa rentouttavalta, varsinkin digitaalisessa muodossa. Kyllä, se on. Mitä muita etuja olet huomannut digitaalisesta lukukokemuksesta? No, useiden kirjojen kuljettaminen yhdessä laitteessa on mahtavaa. Täysin. Nimikkeiden välillä on helppo vaihtaa milloin tahansa. Lisäksi digitaalisissa kirjoissa on usein ominaisuuksia, kuten säädettävä kirjasinkoko. Kyllä, se tekee lukemisesta mukavampaa kaikille. Ja monilla alustoilla voit helposti korostaa ja tehdä muistiinpanoja. Täsmälleen. Se parantaa oppimiskokemusta ja auttaa säilyttämisessä. Olen myös näkövammaisten esteettömyysvaihtoehtojen fani. Oppitunti 27. Paikallisia herkkuja. Hei! Oletko maistanut mielenkiintoisia paikallisia ruokia matkoillasi? Kyllä, minulla on. Maistoin äskettäin hämmästyttävää katuruokaa, joka oli täynnä makua. Se kuulostaa ihanalta. Mitä päädyit yrittämään? Minulla oli näitä mausteisia takoja, joiden päällä oli tuoretta salsaa ja avokadoa. Vau,
kuulostaa herkulliselta. Pidän siitä, että paikalliset ruuat heijastavat usein kulttuuria. Täysin. Ruoka on niin hieno tapa kokea paikka. Oletko kokeillut jälkiruokia tai välipaloja siellä ollessasi? Kyllä. Minulla oli perinteinen jälkiruoka, joka tehtiin kookoksesta ja riisistä, ja se oli taivaallista. Minun on lisättävä ne pakollisten ruokien listalleni. Oppitunti 28. Työmahdollisuudet. Olen viime aikoina etsinyt työpaikkoja alaltani. Se on hienoa. Oletko löytänyt lupaavia? Kyllä, törmäsin muutamaan mielenkiintoiseen tehtäviini, jotka sopivat taitoihini. Se kuulostaa jännittävältä. Millaisia rooleja harkitset? Etsin markkinoinnin ja projektijohtamisen tehtäviä. Molemmat ovat mahtavia aloja, joilla on paljon kasvupotentiaalia. Täsmälleen. Minusta tuntuu, että voin todella vaikuttaa näillä alueilla. Uskon, että pystyt. Kokemuksesi paistaa varmasti läpi. Kiitos. Toivon saavani jotain pian. Oppitunti 29. Historiallinen konteksti. Se oli ennen kultaa, ja Paavilla, joka on suvereeni, on merkittävä rooli Vatikaanissa. Se on kiehtovaa. Vatikaanilla on niin rikas historia. Kyllä, puhumme vuosisatojen perinteistä ja vaikutuksista. Täysin. Vatikaani on taiteen, kulttuurin ja uskonnon keskus. On hämmästyttävää, kuinka paljon valtaa ja rikkautta siihen on liitetty. Minusta on kiehtovaa, kuinka paavikunta on kehittynyt ajan myötä. Kyllä, se heijastaa laajempia muutoksia yhteiskunnassa ja politiikassa. Haluaisin tietää lisää sen historiasta. Meidän pitäisi suunnitella vierailu nähdäksemme sen omakohtaisesti. Oppitunti 30. Kivunlievitysvaihtoehdot. Kyllä heillä on erilaisia kipulääkkeitä saatavilla. Se on hyvä tietää. Onko jotain erityistä, mitä tarvitset? Olen viime aikoina kärsinyt päänsärystä, joten voisin kokeilla jotain uutta. Kannattaa ehdottomasti kysyä suosituksia apteekista. Aion. Ammattilaisten neuvojen saaminen on aina hyödyllistä. Täsmälleen. He voivat ehdottaa parhaat vaihtoehdot tilanteeseesi. Arvostan, että pidät minusta huolta. Tietenkin. Haluan varmistaa, että voit pian paremmin. Kerron sinulle, mitä saan lopulta. Oppitunti 31. Aamurutiinit. Millainen on aamurutiinisi? Herään, venyttelen ja sitten pesen hampaat. Tämä kuulostaa virkistävältä aloitukselta päivälle. Kyllä, se auttaa minua tuntemaan oloni energiseksi ja valmiiksi tulevaan. Minun pitäisi yrittää venyttää aamulla, usein ohitan sen. Se todella tekee eron. Se herättää lihaksesi. Lisään sen rutiiniini. Mitä teet hampaiden pesun jälkeen? Nautin yleensä terveellisen aamiaisen vauhdittamaan päivääni. Se on fiksua. Hyvä aamiainen on niin tärkeä. Oppitunti 32. Muotivalinnat. Entäs Slim Fit-farkut? Ne ovat räätälöityjä ja saattavat ratkaista ongelman.
Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Ne näyttävät usein paljon paremmilta. Kyllä, ne voivat todella parantaa yleistä siluettiasi. Olen huomannut, että ne istuvat myös mukavammin. Täsmälleen. Lisäksi ne voidaan pukea ylös tai alas eri tilanteisiin. Rakastan sitä monipuolisuutta. Täytyy kokeilla paria. Mennään yhdessä ostoksille. Autan sinua mielelläni oikean istuvuuden löytämisessä. Se kuulostaa hauskalta. Arvostan tukeasi. Teemme siitä mahtavan päivän. Oppitunti 33. Uuden kaupungin tutkiminen. Ennen kuin lähdemme, olen kuullut siitä hienoja asioita. Se on kaunis kaupunki. Olen myös kuullut sen. Mitä olet eniten innoissasi nähdessäsi? En malta odottaa, että pääsen tutustumaan historiallisiin kohteisiin ja paikalliseen keittiöön. En minäkään. Ruokaskenen pitäisi olla uskomaton. Kyllä, olen lukenut upeista ravintoloista, joita meidän pitäisi kokeilla. Tehdään lista paikoista, joissa haluamme käydä. Se on hieno idea. Voimme suunnitella matkareittimme yhdessä. Olen innoissani kokeessani kaiken, mitä kaupungilla on tarjottavanaan. Siitä tulee unohtumaton matka. Oppitunti 34. Mielikuvituksellisia kohtauksia. Hän tuli ulos iso pitkä hattu päässään. Kuulostaa hurjalta. Mitä hän teki? Yhdessä kehässä oli pieniä eläimiä, jotka tekivät temppuja. Vau! Sen on täytynyt olla näkemisen arvoinen. Kyllä, se oli melkoinen spektaakkeli, täynnä värejä ja jännitystä. Voin vain kuvitella, millaista iloa se toi yleisölle. Se loi ehdottomasti maagisen tunnelman. Rakastan tapahtumia, jotka herättävät ihmeitä ja luovuutta. Etsitään lisää vastaavia tapahtumia, joihin osallistua. Oppitunti 35. Terveyshuolet. Myös ne, jotka eivät loukkaantuneet vakavasti räjähdyksessä, sairastuivat myöhemmin hyvin. Se on traagista. On hälyttävää, kuinka säteilyaltistus voi vaikuttaa terveyteen. Kyllä, monet ihmiset eivät ole tietoisia pitkän aikavälin seurauksista. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeitä turvallisuustoimenpiteet ovat. Täysin. Tietoisuus ja koulutus voivat pelastaa ihmishenkiä. Mielestäni meidän on puolustettava parempia turvallisuusprotokollia. Ehdottomasti. On erittäin tärkeää suojella yhteisöjä tällaisilta riskeiltä. Pysytään ajan tasalla ja jaetaan tämä tieto muiden kanssa. Olen samaa mieltä. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen. Oppitunti 36. Selkeys päivämäärissä. On tärkeää sisällyttää suunnitelmiimme tarkat päivämäärät. Kyllä, se olisi hienoa. Se lisää selkeyttä kaikkeen. Luuletko, että se auttaa välttämään sekaannuksia myöhemmin? Täysin. Selkeät päivämäärät pitävät kaikki samalla sivulla. Mitä menetelmää pidät parempana? Tykkään käyttää digitaalisia kalentereita. Ne muistuttavat minua tärkeistä päivämääristä. Se on fiksua. Käytän edelleen joskus fyysistä suunnittelijaa. Sen kirjoittamisessa on jotain tyydyttävää. Olen samaa mieltä. Se tuntuu henkilökohtaisemmalta niin.